Tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Sorotani 25 ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career Mode. Tänään meillä on luvassa Imolan Grand Prix, ja Imolan Grand Prix kyllä ratana on semmoinen rata, mistä mä oon kyllä tykännyt tässä pelissä yllättävän paljon. Varsinkin kun on korkeat siivet, niin se auttaa tämän pelin, niin kuin, tai tämän radan tykkäämisestä tässä pelissä todella paljon. Mutkat menee tosi mukavasti, ja tämä nykyinen, miten niin kuin ohjain tuntuu pelissä, niin on ihan ok jopa, niin se auttaa myös pikkusen. Mutta tänne tultaessa R&D-lista muuttuu jälleen kerran siten, että siellä muun muassa Visa Cash App saa pienet päivitykset, mutta me McLarenilla saadaan suuret päivitykset ja ollaan jo ihan siellä Ferrarin perässä. Niin tää tulee antaa meille aika hyvän mahdollisuuden taistella jopa kilpailun voitosta täällä Imolan Grand Prixissa. Mutta heti ensimmäisen mutkaan päästään Tamburello-shikeeniin, niin menee yllättävän hyvin. Mä tykkäsin tosi, miten hyvä flow me saatiin tuohon Tamburello-shikeeniin tällä ekalla yrityksellä. Päästään näkemään ihan just tuo meidän ensimmäinen sektori. Ja muutenkin tää koko, niinku, nää shikanit tässä pelissä on paljon kivempi vetää verrattuna niinku viime peliin ja varsinkin F1-22 peliin, niin se on niinku mun mielestä iso juttu, mutta kakkosektorin jälkeen ollaan jopa sekunti Albonia nopeampi, joten kyllä tää niinku aika hyvin, kun tää sikani vaan saadaan onnistumaan, niin kyllä tää pitäisi olla aika varma jatkopaikkakin meille Q2. Toivottavasti nyt ei tule olemaan niin tiukkaa kuin mitä Miamissa. Miamissa meillä oli vähän ongelmia aikajojen kanssa, mutta nyt sitten vielä viimeinen mutka tästä ja hyvä ulostulo. Meillä käytetään vielä muutamat ERS:t siihen ja 1.13.3 on aika alle, minkä pitää päästä. Me saadaan 11.9 ja se on aika hyvä aloitusaika tälle viikonlopulle. Ja kuten nähdään, niin P1 riittää myös, niin tosi tyytyväinen voi olla tähän, ja meidän erot on 10 Norrista vastaan, sitten tulee Ferrit siellä 30 päässä meistä, joten aika hyvä tilanne. Vaikka Ferrari on R&D-listalla nopeampia, niin me näytettiin radalla, että hei, kyllä meillä on mahdollista päästä heidän ohikin, niin toi on tosi hyvä. Q2-kierros, mä voin sanoa suoraan, että tää meidän Tamburello-shikani ei nyt mennyt yhtä hyvin kuin mitä Q1, kuten nähdään, meillä menee aika pitkäksi, pitää aika monestikin korjata toi ajolinja tossa, mutta meidän onneksi nyt ei mitään sen pahempaa kuitenkaan käy. Et saadaan kuitenkin jatkettu matkaa. Kuitenkin oltiin Gasly vastaan ykkössektorista, ettiin kuitenkin olla miinuksen puolella. Et silti tää meidän auto on tällä hetkellä vaan niin hyvä verrattuna niin kuin vaikka RB:tä vastaan nimenomaan. Siellä tippuina tällä hetkellä kuitenkin sitten on Magnusseni, Alppinen ja Gasly. Viimeistä tippuja me ei vielä tiedetä, koska vastahan meidän kierros on päättymäisillään. Shikani meillä menee tosi hyvin tällä kertaa. Mulla on ollut tässä pelissä nimittäin vähän ongelmia ton shikanin kanssa. Tosi usein tiedättekö, pohja osuu siihen liikaa, ja te lähette niinku melkein sinne niinku radalta ulos. Teillä vähän sama juttu kuin mitä Leclercillä kävi 2-2, mutta ei kuitenkaan ihan seinää asti. Q2-kierros riittää meille sijalle 2 tällä kertaa. Me ollaan 10 Norrisia hitaampia, ja me ollaan vaan 1000 Leclercia nopeampia, ja yllätystippuja. Lewis Hamilton tippuu täällä, muun muassa Lance Stroll pääsee jatkoon, ja tuon Strollilta aikamoinen shokki top 10 paikka. Se niinku, ei kauhean usein Strolli ole tuommoista tehnyt tässä sarjassa, mutta sitten päästään meidän viimeiselle kierrokselle näissä aikajoissa. ERS käytettiin suoralla tosi paljon, saadaan jälleen kerran Tamburello Shikeni ykkösmutka. Katottiin aika paljon, mutta silti kuitenkin niin, että meidän niinku ulomat renkaat pysy ratarajojen sisäpuolella, että se oli ihan sallitussa rajoissa. Ja sitten jälleen kerran toinen shikani tosi mukavasti. Vähän menee ehkä leveelle, mutta ei tule mitään track limit warningia. 60 jopa Russellia nopeampi, joten tosi hyvä aloitus tälle kierrokselle. Toi mutka, mä en nyt en muista, oliko toi se Villeneuve-mutka, meniköhän se sillä nimellä, niin meillä meni pikkusen pitkälle se jarrutus. Siinä näki suoraan, että meidän piti tehdä pieni, niin kuin, ruvetaan jarruttaa vähän enemmän, ei vaan todellakaan mene niin kuin nurmikolle asti. Ja sitten päästään tänne ylämäkimutkaan, nyt en muista näitten, oliko tää joku Ravazzi tai joku Ravet. Mä en nyt yhtään muista näitä Imolan mutkien nimiä, mutta shikani jälleen kerran 70 Russellia edellä, hyvä juttu. Shikani meillä menee tosi hyvin, ehkä jopa paras niin kuin shikani-meno näissä aikajoissa, mitä meillä on vaan ollut. 12.4 on aika alle, minkä pitäisi päästä. Meidän molemmat kierrokset aikajoissa, Q1 Q2, ne oli 11.9, mikä se on tällä kertaa, saadaanko meidän NS Personal Best tähän kierrokseen. Se tulee olemaan 11.3, jopa 60 nopeampaa kuin Q1, jopa 60 nopeampaa kuin Q2, ja se riittää meille paalupaikalle ensimmäistä kertaa tällä kaudella, erittäin hyvä. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. The Flying Finn lines up on pole position, and Lando Norris lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Vesti, Leclerc, Verstappen, Oscar Piastri, Russell, Sainz, Perez, Stroll, Hamilton, Gasly, Ocon, Behrmann, Magnussen, Albon, Tsunoda, Joe, Teo Pourchaire, and Nico Hülkenberg rounds off the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Welcome to the commentary box. I'm Alex Jakes, delighted to say that we're joined today by Anthony Davidson. Well, it's all about forgetting last time because that was a bit of a shocker. How do they change the story today? You've got to put it behind you. Whatever happened last time, I was always told as a driver, park it, forget about it. Obviously, feel the pain when it happens, but then you can't dwell on it and carry that through to the next race. So put it behind you and just crack on with this race coming your way now. Paalupaikka, erittäin tyytyväinen voi olla siihen. Rengastrategia on medium haari, ei sen kautta mitään ihmeellisyyksiäkään. Ja mitä tuosta eroista tuli mieleen, niin eihän me oltu kuin vaan kymppä Norrisia edellä, mutta Ferrareihin oli sitten puoli sekuntia eroa. Oli niin kuin McLarenien välillä aika hyvä toi vauhtia, ja tällä kertaa Vesti on Leclerckia parempi, niin toi oli pikkuinen yllätys, jo oikeasti miettii, mutta saa nähdä, miten tämä kilpailu tulee menemään. Tosi taas tylsä strategiahan tässä tulee olemaan medium haari, mutta katsotaan, miten kuitenkin kilpailussa käy. Yksi ikävä homma, mitä tässä heti nähdään, kun enää tätä formation läppiä en aja, niin nyt joudutaan oikeasti kääntymään heti tähän starttiin aika paljon. Se on vähän ikävä, mutta Norris näyttää ottavan aika hyvää startin. Meidän toi startti ei tule olemaan hyvä ja pääsee sillä samaan aikaan sitten myös Leclerckia, ellei jopa Piastrikin ohi. Piastri sai muuten aika hyvän näköisen startin. Me päästään vielä ulkopuolelle haastamaan jopa Norrista siinä. Norris pystyy jättää sen tilan meille, mutta ihan ei saada semmoista dive-pomppia sinne ulkopuolelle haettu, että oltaisiin voitu ohittaa Norris, mutta hyvin saatiin kuitenkin pelastettu noin meidän menetetyt sijoitukset, koska siinä olisi voinut käydä pahasti niin, että me oltaisiin vielä tiputtumaan Piastrikin taakse. Et ihan hyvä, että saatiin noin sijoitukset takaisin. Nyt sitten vaan katsomaan, että miten tämä kilpailu tästä etenee. Nyt kun en yhtään muista, minkälainen tämä vauhti mulla täällä on ollut. Onko täälläkin ollut se ongelma, että suora vauhti on tosi huonoa aita vastaan, vai että onko se sitten ihan sillä, että pystytään oikeasti niin kuin kilpailemaan aita vastaan. Niin nyt kun en yhtään muista, mutta katsotaan nyt. Toivottavasti pysytään tuossa Norrisin perässä ja saadaan kierroksella 3 sitten DRS ensimmäistä kertaa. Niin sehän sitten vasta viimeistään kertoo se asia. Milloin toi Leclerc lähtee haastamaan aika lähellekin. Meidän pitää ottaa Norrisin nimittäin aika hyvin kiinni, mutta ei me lähdetä haastamaan häntä. Leclercille pitää jättää se tila sinne, jos se pientä divebomppi olisi yrittänytkin, mutta näköjään ei sitten lähtenytkään. Hetken kun näkyy toi punainen nuoli tuossa alakulmasti, oli silleen, että okei, nyt se Leclerc sitten lähtee, mutta nyt sai Norris pienen eron kasvatettu meihin, mutta onneksi kakkosektori meille on radan vahvin, niin siinä yleensä pitäisi saada toi ero sitten taas häntä vastaan kiinni, ainakin toivottavasti. No niin, heti kun saadaan DRS, niin ei Leclercille sänä. Meidän, no on se lähellä totta kai, mutta huomattiin tuossa heti DRS-junan alku, että pääsee, niin kun päästään karkuun Leclerckia, kun ERS painaa pohjan. ERS kun lopetettiin, niin sitten pysyi tolleen samantyyppisenä, mutta nyt sitten vaan toivomme, että päästään Norrisioon. Toki tämä pitää taktikoja niin, että no en tiedä mitenkään sen tekisi, koska jos me päästetään, mennään vaan Norrisin ohi nyt ensi kierroksella, niin kahden kierroksen päästä varmaan Leclerc ja Norris molemmat tulee meidän ohi DRS-suoralla, kun sitä aita vastaan, kun ei pääse karkuun. Yksinkertaisesti, ellei sitten ne rupee keskenään kamppailemaan. Sehän nyt on ainut tapa päästä AIin ohi. Tai niinku karkuun. Mut tästä hyvä kierros meille muuten pysyttää, mutta aika lähellä nyt Norrisia. Toi 50 saadaan ennen pääsuoraa pidetty erona, niin kyllä mä voin sanoa, että sit on aika hyvät mahdollisuudet siihen ohitukseen tehdä. Ja tohon tehtiin pieni kyllä corner cutting, mutta onneksi se nyt ei ollut niin radikaali. Mutta lähellä ollaan. Ollaan todella lähellä. Kyllä se nyt se ohituksen voisi jopa tapahtua tälle suoralle, saada nopein kierros, oltiin 20 Norrisia nopeampia. Pistetään, nyt menee kyllä tosi tiukalle, kyllä me niin kuin lähestytään tälle ja ERS kun painettiin, niin painettiin pohjaa ja ulkopuolelta upealla heitolla ohitus saatiin tehty ja ero nousi heti sekuntiin. Miten ihmeessä? Nyt jos ajetaan oikeasti hyvä kierros, niin tämähän voi olla meille aika isokin mahdollisuus tässä kilpailussa, koska nyt jos noi rupeaa kamppailemaan keskenään. En nyt ihan ymmärrä, miten toi meidän niin kuin heittäytyminen tuohon mutkaan teki kuitenkin tommosen raon. Mikä tilanne. Leclerc samaan aikaan pääsi tuolla Norrisin ohi, mikä nyt ei ole McLarenille kiva tilanne, mutta kyllä tässä saadaan näköjään ihan kova kamppailu. Leclerc nimittäin lähtee tässä jo haastamaan. Siis toi kiihtyvyys on vaan edelleen ihan liian hyvä. Tossakin niin kuin oikeasti. Jos mä lopetan ERS:n käyttää niinku... Musta tuntuu nimittäin, että ne latailee myös siinä ERS:ssä, kun ne pääsee tuommoista vauhtia, niin se on vähän jännempi osuus. ERS:ssä kun lataa tarpeeksi, niin me pystytään pääsemään silleen, että no, Leclerc pääsee ehkä tekemään ohitusyritystä, mutta ei pääse kuitenkaan reilusti suora-aikana ohi. Sehän nyt se on se tärkein homma meille. Ja Achiever Average Lap Time of 20.2 ja vasta vedettiin meidän nopein 13.8, niin eiköhän toi nyt ihan helpostikin tapahdu, mutta nyt tehtiin kyllä iso virhe tossa mutkassa sitten taas. Ja
Norrisko pääsee siellä Leclerkin ohi, ei ihan, mutta kattokaa nyt taas näitä jonoja täällä. Tää video on kun toki tullut julki, niin me ollaan päästy ajamaan jo eka liigakisa, niin tulee kyllä sitten niinku, ei tuu näitä aita paljon ikävä kuin vitsi liigakisassa, kun päästään oikeesti ajamaan kunnon kilpaa, ei oo mitään DRS-junia ja tämmösiä, vaan oikeesti tehdään ne erot ja kaikkea tämmöstä, niin sitä odotellessa. Saatiin myös yli sekunnin ero taas Leclerkin. Nyt on kyllä Norris sen verran lähellä, että nyt taitaa kyllä ihan päästä ohitusyrityksen tekemään, koska meillä loppuu ERS kesken suoran ja kyllä Norris ulkopuolelta helpon näköisesti nousee kilpailun kärkeen ja se on kovaa kamppailua. Mä nyt eniten mietityttää noin parikkostopit, koska me kun nyt oikeasti ollaan näin lähellä, niin periaatteessa se kumpi vaan eka menee varikolle, niin on tänään se mahdollisesti niinku ratkaiseva tekijä. 14 kierrosta. Vielä tässä saadaan pari kierrosta ajan näillä renkailla toki, mutta katsotaan nyt. Me mennään kierroksella 14 varikolle. Tulee Norris sitten aikaisemmin tai jälkeen, niin katsotaan nyt. Meidän toi oikea takarengas käy välillä vähän tuossa niinku kuumentumispisteessä. Tällä hetkellä 105 astetta, mutta se ei kuitenkaan muutu keltaiseksi ihan, mikä nyt totta kai on hyvä, mutta joissain mutkissa kuitenkin tuntuu siltä, että hei, nyt meinaa lähteä irti, mutta toivottavasti se nyt vaan pysyy tommosena. Hardella nyt tuskin tommosia ongelmia sitten tulee olemaan ylipäätään, jos nämä mediumitkin on noin niinku rajalla, että onko kuumana vai eikö. Niin toivottavasti, ja itse asiassa tällä kierroksella saadaan toi meidän lap time -tehtävä tehty, mikä on myös hyvä juttu, ja saadaan sitten siitä vähän plussapisteitä, mikä kiinnostaa kyllä aina noihin statseihin, että tästä nyt vaan suoraan hyvä ulostulo, ihan ei saada semmoista, vähän lähtee irti, mutta saadaan tehtävä tehty pacea plussaksi, niin se on totta kai hyvä, ja Norrisilla vilkkuu valo, meille DRS:n avulla päästään sisäpuolelle ja Norris jättää pienen tilan sinne ja noustaan eteen. Elää Leclerc ohita sitä, annetaan Norrisille imuapu vielä pikkonen ja pystyykö Norris pystyy pitämään? Hyvä, ehkä. Meillä lähtee vähän rengas irti, vähän osuttaa nurmikkoonkin, niin piti olla tosi varovainen tuon kaasun kanssa tuon nurmikon jälkeen, koska se olisi ollut helppo spinnaus muuten, mutta pystytäänkö pitää heidät vielä takana? Kyllä pystytään, ja Piastrikin liittyy tähän kamppailuun mukaan. Okei, siellä on Red Bullit ja nää jäänyt vähän kauemmas, joten okei, Verstappen on noussut vitoseksi. Joo. Mitäköhän Vestille on käynyt? Eikö vaan ollut vauhtia? Tällä kerroksella varikolle samaan aikaan, kun Leclerc tulee ihan heittämällä ohi. Nyt ei pysty kamppailemaan yhtään Leclerciä vastaan, mutta jos Leclerc tulee tällä kerroksella varikolle, niin sehän voi oikeasti olla aika isokin juttu niin kuin tämän kilpailun kannalta. Let Norris pass you on track by lap 17. Team orderit tässä vaiheessa kilpailua. Joo, alkukausihan on ollut Norris paljon parempi kuin meistä pisteissäkin. Mutta me mennään tällä kerroksella muutenkin varikolle. Antaako se meille sen tehtävän siinä? Vai tuleeko vaan, että postponed? Koska eihän tuo nyt ihan. Norrisilläkin muutenkin melkein sekunti eroa meihin. Niin miksi meidän pitäisi yhtäkkiä päästä hänet tässä vaiheessa? Tällä kertaa ihan varmistetta, että onhan meillä oikeat renkaat alla. Kyllä on. Leclerc tulee myös varikolle, joten tää on iso juttu. Tästä nyt vaan hyvä stoppi oikeasti, niin me voitais päästä ohi. Okei, me saadaan se tehtävä Norriksesta tossa vaiheessa, mutta tää voi olla iso. Se on Red Bulli, niin ei se hidasta Ferraria sitten mitenkään, mutta se on hyvä stoppi ja Ferraria hidastetaan. Ferrarilla oli ongelmia stopin kanssa, plus siellä Aston Martin hidasti häntä. Just tätä me haluttiinkin. Just tää oli se, mitä me haluttiinkin. Me tullaan tippumaan nyt kauas, mutta totta kai täällä tää pitlanikin on tosi pitkä. Niin ei tuu vaikuttamaan, ja tuskin tullaan saamaan noita medium-kuljettajia kiinni tässä. Niinku noita peräpään kuljettajia. Tuskin. Ois aika ikävä nimittäin. Okon näköjään ensimmäinen keskeyttäjä. Aika jännä, että siitä ei sit tultu keltaisia lippuja radalle. Tuolla nähdään ykkössektorin, tai oikeastaan kakkosmutkassa. Sininen pallo paikallaan, mutta ei oo keltaisia lippuja. Nyt kun meillä on vitsi keltaiset liputkin mennyt rikki tässä pelissä. Niinku, ai että. Meidän kilpailu kuitenkin stoppien jälkeen, niin me ollaan vaan ajettu tossa pienellä erolla Leclerciä vastaan. Se on ollut tossa minimillään 2,5 sekuntia välillä. Ollaan saatu vähän enemmän karkuun päästy ja välillä sitten hän ottaa meitä kiinnikin. Mutta tällä hetkellä meidän tilanne on ihan hyvän näköinen, että kun tälleen pidetään loppukilpailu, niin voidaan olla ihan tyytyväisiä, mutta katsotaan nyt tässä vielä kierroksia aikaa, ja rengaskulma se on meillä ihan mukava, ei sen kanssa mitään sen suurempia ongelmia, mutta siellä se alppinen on, mutta ilman keltaisia lippuja.
Eli äsken sanottiin, että meillä on ongelmia ERS:n kanssa, mikä mun mielestä on tosi outo, koska mä pystyn painamaan ERS:n pohjan, ottaa pois päältä. Mutta se heti kun se sanoo sen jutun, jotenkin sen jälkeen tää auto on tuntunut tosi huonolta ajaa. Siis ihan oikeesti. Nyt niinku yhtäkkiä taas Leclerc on saanut meidät kiinni. Siis en tiedä yhtä, mitä nyt yhtäkkiä tapahtui. Leclerc siis yhtäkkiä rupesi saamaan meitä vaan kiinni. Kattokaa nyt, miten se vaan menee karkuun, vaikka painan ERS-pohjaa. Tästä autosta tuli yhtäkkiä tosi hirveä ajettava. Ei mitään hajua, mitä tapahtui. 3 kierrosta matkaa maaliin. Leclerc vetänyt meihin yhdessä 9 sekunnin eron. Ja Piastri on sekunnin päässä meistä. Mut eniten mua ihmettä, että miten ihmeessä tämä meidän vauhti vaan hyytyi. Koska heti kun se sanottiin, että meillä on ERS:n kanssa ongelmia, meille vaan sanottiin, että joo. Meille sanottiin, että on se ongelma, mutta sen jälkeen auto vaan hyytyi ihan huolellisesti. Meidän niin tuntui, että meillä ei ole vauhtia minnekään. Koska tuskin nyt mun niin ajotaidot tässä kesken kilpailun muuttuu noin paljon, että eka pystyttiin pitämään Leclerc-kivitsi melkein 4 sekunnin päässä meistä, mutta sen jälkeen yhtäkkiä niin ollaankin 10 sekuntia häntä jäljessä. Piastri on tuossa ihan meidän perässä kiinni. Lähteekö se Piastri haastamaan? Ei lähde, ei onneksi pääse haastamaan meitä, se on hyvä juttu. Ja Max Verstappen, mut hei, taas ei tuu keltaisia lippuja. Verstappen keskeyttää tonne, mut keltaisia lippuja ei tuu. Mitä täällä nyt tapahtuu ihan oikeesti? Piastri pääsee nyt heittämällä meidän ohi, kuten nähdään, mut kattokaa nyt, mitä mä huomasin. Kattokaa, kun mä päästän ERS:stä irti, kattokaa tää mun vauhtia. Kattokaa, miten radikaalisti se vaan tippuu. No okei, nyt se ei tippunut radikaalisti kuin mitä viime kierroksella, mut yhdessä vaiheessa se tippuu varmaan niinku 20 kilometriä per tunti vauhti. Niinku silmänräpäytyksessä. Niin siinä vaan käykää kuulkaa, että Leclerc loppujen lopuksi ottaa aika dominoivan voiton Imolan Grand Prixissa. Ja onko tää nyt Leclercille toinen voitto putke? Eiköhän hän tuolla kuitenkin Imolassa voittanut. Ja McLarenilla 1-2 sijoitukset aikajoissa. Loppujen lopuksi kilpailussa 3-5 sijoitukset, niin on tosi pettymys. Vaikka meille sanotaan, että great drive, tää taitaa olla kuitenkin meidän kauden eka podiumi, niin sen puolesta hyvä juttu, mutta meillä olisi ollut voitto tänään käsissä, mutta meidän vauhti, se vaan katosi yhtäkkiä. Se vaan katosi kokonaan. Kilpailun lopputulokset on tässä. Leclerc, Piastri, Raatikainen, Sainz, Norris, top 5:sesta meiltä löytyy. Vesti tippuu loppujen lopuksi siellä 8 ja molemmat RB:t saa tänään pistetä, eli heille ihan hyvä juttu tää kilpailu, mutta Russell ei pisteelle pääse, tuo on vähän ikävämpi homma hänelle, mutta keskeyttäjät tässä kilpailussa oli Ocon ja Verstappen. Standingit tämän kilpailun jälkeen, niin Piastri johtaa MM-sarjaa 2 pisteellä Leclerckia vastaan ja Russell siinä 17 pisteen päässä. Ja me nyt ollaan vielä aika kaukana, mutta onneksi tätä kautta on vielä jäljellä ihan mukavan verran, mutta meidän tavoite olisi kyllä täällä saada tallimestaruus, mutta nyt pitää toivoa, että meidän loppu tai kausi etenee ihan hyvää mallia, mutta seuraavassa kilpailussa meillä on luvassa sitten Monacon Grand Prix, joten jos tätä Monacon Grand Prix kiinnostaa nähdä, niin pistäkää videolle tykkäystä, tilatkaa kanava ja ottakaa kanava tilaukseen ja näkyy seuraavan videon parissa. Seuraavan 25. Heipä hei! We'll be right back.